No niin käy. Laitas poppi vittuun. Mun on edelleen vähän vaikea uskoa, että mä ihan oikeesti pyöräilin 8000 kilometriä Euroopan pohjoisimmasta kohdasta Euroopan eteläisimpään kohtaan. Aikamoista. Mistä mun piti puhua? Ei nyt. Pitääkö tää tauko? Nyt joo. Reilu 4 kuukautta mulla koko retkeen meni ja sieltä saan aika paljon mukaan asioita parran lisäksi. Huikeita kokemuksia. Ja varmasti koin kyllä elämäni rankimmat ja hienommat hetket tän 4 kuukauden aikana. Oli semmosia yksittäisiä rankkoja hetkiä, esimerkkejä mitä vois kertoa, mutta ehkä semmonen kaikkien hajotusten aiheuttajien kasaantuminen päällekkäin oli se kaikista pahin juttu, että samaan aikaan kun väsyttää, on nälkä ja sattuu joka ikiseen lihaksen kropassa, niin se saa aikaan aikamoista hajoitusta. Vaikka suurin osa ajasta hajottikin, niin kyllä mukaan mahtui sitten myös sitä toista ääripäätä, eli elämäni hienoimpia kokemuksia. Oli semmonen täys stressittömyys, täys vapauden tunne, ihania ihmisiä, sairaan makeita maisemia ja semmosia unohtumattomia kokemuksia täynnä koko reissu. Pari viikkoa ennen lähtöä mua ahdisti ihan sairaasti tää homma ja tää tuntui niin kuin maailman huonoimmalta idealta. Oma mieli yritti keksiä koko ajan selityksiä, että miksi ei kannata. Mutta sitten kun lähdin, niin kaikki rupesi tuntumaan ihan sairaan yksinkertaiselta ja oli käsittämätön se muutos siihen, kuinka yhtäkkiä rupesi miettimään, että miksi ihmeessä mä olinkaan millään tavalla murehtinut tätä asiaa. Tämähän oli oikeastaan aika helppo keissi. Paljon tällä reissulla tuli oppia. Yksi ehkä suurimmista opeista oli se, että pitää luottaa itseensä. Tai kannattaa luottaa itseensä. Itseluottamus on kuitenkin melkein kaikki kaikessa. Ja jos sä luotat itseesi, että sä pystyt tekemään jotain, niin sä saat jopa oikeasti vaikka pystyy. Tähän väliin haluan kiittää kaikkia, jotka oli mukana seuraamassa reissua. Se, kun vaikeina hetkinä joku laittoi kommenttia, tsemppiviestiä tai liekkihymiöitä, niin siitä tuli aina tosi hyvälle fiilikselle. Myös kiitos kaikille, jotka oli auttamassa ja tukemassa taloudellisesti. Se oli todella tärkeä osa tätä reissun onnistumista. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos. Vaikka mulla olikin ylivoimaisesti parhaat 4 kuukautta mun elämäni aikana, niin draamaltahan ei säästytty. Mä löysin itseni esimerkiksi pistoolilla naamaan osoitettuna ja keskeltä maastopaloa. Niistä seuraavassa videossa. Hei hei!